Leander Benz täällä ja huomenta kaikille. Tänään ajattelin esitellä yhtä ohjelmaa nimeltä Notebise tai Notebise, tällainen piirto-ohjelma kautta PDF:n lukuohjelma. Eli tällä pystyy piirtämään näin ja sitten pystyy sääntämään painetta, että kuinka paksua tulee ja niin edelleen, niin kuin tuossa lukeekin. Ja sitten on Fountain Pen, Ballpen ja Brush Pen. Mikä se nyt mahtaa suomeksi Brush Pen olla? Vai onkohan pallo niin kuin, tarkoittaako niin kuin kuulakärkikynä? No, sama tuo. Tuossa on kuitenkin näitte, että näin se toimii. Pystytään piirtämään. Ja nyt ollaan katselutilassa, pystytään katsomaan tätä dokumenttia. Ja sitten sellainen piti näyttää vielä, että tämä tosiaan toimii PDF-lukuohjelmana myös. Eli tässä on ruokalista nyt esimerkkinä. Kouluruokalista. Mutta siis sitten tähän pystyy laittamaan tekstilaatikoita. Laitetaan nyt jotain hölöpölöä. Noin. Otetaan se kuitenkin vielä tuosta pois mikäli pystyään siihen tarttumaan. Noin. Mutta tällainen ohjelma. Eli tosiaan Notebise, 10 € hinta, mutta aika monipuolinen. Eli tässä suosiossa, jos tarvitsette PDF-ohjelmaa. Hei hei!